17 Hertta ja 18 Jekku. Tässä on nyt tullut tämmönen pikkasen pitempi hylättyjen suoritusten putki, eli toivokaamme, että se siitä sitten katkeaisi ja päästäisiin noihin tuloksiin ja tavoittelemaan siellä kärkipaikkoja tällä radalla, joissa edelleenkin Tessa ja Laura pitää tätä johtua vakuuttavalla 41.8.0 radan tuloksella. Putki on niin kiva. Missä se menee? Menikö se näin?